Jonathan, tänossa sulla on israelilaiset sukujuuret ja myös Israelin passi. Kuinka paljon tulee pidettyä yhteyttä sinne suuntaan? No, jonkun verran tulee, että yleensä tulee kerran vuodessa käytyä siellä sukuloimassa ja sitten jonkunnäköinen WhatsApp-ryhmä on kanssa olemassa, että jonkun verran. Sä teet muutama kausi takaperin Mestiksen yhden kauden maalinentyksen, mutta liigassa saat kunnostautua enemmän syöttelijänä, niin oot sä enemmän maalintekijä vai pelirakentaja? No kyllä mä koen, että mä oon silti enemmän maalintekijä, että koitetaan liigassakin tehdä niitä maaleista. Olit kevään pudotuspeleissä Saipan paras pistemies, millaisen maun noin kaksi liigakautta Saipassa jätti? No ihan hyvä fiilis jäi niin kuin kahdesta kaudesta. Tietysti toinen kausi jäi tosi lyhyeksi, että tiputtiin siinä heti, mutta päällimmäiset fiilikset on kuitenkin hyvät niin kuin kahdesta jokaisesta vuodesta siinä. Mitä odotat tulevalta kaudelta omalla kohdalla täällä pelikanssissa? No kyllä, mä odotan, että kehityn kokonaisvaltaisena pelaajana ja pystyn ottamaan seuraavia steppejä sitten jääkiekkoilijana. Saipassa sun käyttäjä numero 11 on täällä jäädytetty, niin mikä on valikoitunut uudeksi numeroksi? Mä otin sen 20, mikä mulla oli silloin Sappossa. Mä koitin se ottaa Saipaankin, mutta se oli siellä jäädytetty.